than alive, bigger than alive. I'm bigger than alive, than alive. Yeah, yeah. This right here for real. I am receiving a legacy. I am the one that they paid us. Got something to say to me, say. You know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, they wait. Basically, I have been running things. You can just go on and take this right here for real. La la, den på joy skarjala. Aina varkut verkkari housu. No, en mä oo Pohjois-Karjalaan menossa, mutta Kouvolaan. Periaatteessa Kouvola on vähän niinku siellä päin. Jos me lähden Joensuun ajamaan, niin mä ajan kyllä Kouvolan kautta. Ja hetkeä myöhemmin olemme saapuneet Kouvolaan, a.k.a. Kouvostoliittoon. Nyt joku kouvolalainen kertoo, minkä takia Kouvolaa sanotaan Kouvostoliitoksi. Viitataanko sillä, että Kouvola on jälkeen jäänyt kuin Neuvostoliitto? Mä en nimittäin tiedä. Mun mielestä Kouvola on kiva paikka. Ja vielä paljon kivempi paikka nyt, kun tänne vuosi takaperin niin laitettiin PTV-kyn. Nythän tää kuuluu ihan Suomen niin kuin kärkipäähän kaupungeista. Mun lempikaupungit Suomessa on kaikki, jos on PTV-kyn. Jos joku ei vielä tiedä, missä Kouvolan PTV-kyn, se on täällä. Tossa on iso RTV, tossa on Kamuksi, niin PTV-kyn on tuolla tien päädyssä. Jos asut Kouvolassa tai lähistöllä, lihakset ja voima kiinnostaa, niin tuha ehdottomasti kokeilemaan aivan huippupuitteet. Olitpa aloittelija tai ihan ammattilainen. Nyt tässä on yksi jännittävä homma. Mulla ei ole harmaintakaan avistusta, että toimiko mun kulkuletkä tänne. Tuo, toi. Jotain ihan lälläri rockia soi. Vaihdetaan meikäläisen soittolista ja pistetään räppi soimu. No niin, nyt on parempi tunnelma. Kurkkaistaan pikkasen salien läpi, eli hyvin sama teema kuten kaikissa muissakin PTV-kymmeissä, eli sisustuksen värillä ei ole oikeastaan väliä, kunhan se on aika lähellä mustaa. Sitten on graffitteja, valoilla vähän tehostettu noita graffittiseiniä. Tästä löytyy voimanostoalue, kyykkyhäkit, maastavetoalueet, penkkipunneruspenkit. Sitten löytyy monoliftiä, vähän kovempaa voimanostoa, jos halutaan kyykyt ottaa sitten kunnon telineestä. Monolifti, välineet löytyy myös painonostoon, voimanostoon, kehonrakennukseen. Lajilla ei sinänsä väliä ole, mutta jos kehittyminen kiinnostaa, niin puisteilta löytyy varmasti joka lähtö. Sitten täältä Kouvolan salilta löytyy myös toiminnallisten alueet, eli jos haluaa vähän tämmöistä vähän crossfit-tyyppistä höpsöttelyä vetää, niin sekin onnistuu täällä. Kaikennäköisiä erilaisia jalkalaitteita on niin paljon, että ei varmasti kehittyminen jää ainakaan näistä puitteista kiinni. Ja meidän luotto, maalari, Klose on käynyt myös täällä sotkemassa. Tänne nyt ei kyllä puhu sotkemisesta, vaan ihan uskomattoman siistejä taideteoksia. Respatytön tippipossu, aika tyhjältä kuulostoi. Mä ajattelin osallistua vähän talkoisiin ja laitetaan 1 euron verran sinne. Mutta mietipä, kun jokainen suomalainen antaisi euron, niin se olisi yli 5 miljoonaa. Ja hei, yksi semmonen uusi siisti juttu, lähestulkoon kaikilla PTV-kymmeillä on. Täällä on kylmäkaapit, siellä on proteiiniumia, siellä on Amerikan energiajuomia, PVO-shotteja. Ja ennen nämä kaapit oli kiinni ja niitä oli ostettavissa vaan respa auki ollessa. Mutta nyt tässä on mobiilipay-systeemi, nämä kaapit on auki. Maksat mobiilipeillä ja nappaat juoma ja sit ei muuta kuin nautiskelemaan. Tuolla nurkassa on QR-koodi, ei mitään muuta kuin skannaat sen puhelimen. Sitten valitsemat summan, mä otan 3,5 euroa, sitten jatketaan ja ei muuta kuin maksu. Sinne mujahti, kuitti on tallessa. Sitten vaan nappaat sen hintaisen juoman, mitä maksoitkin. Mä otan ton. Tää on ehkä näistä meikäläisen lemppari. Eli toi jääkaapista ostaminen tapahtuu niin kuin luottamusperiaatteella. Tietysti joka salilla on tallentava kameravalvonta, joten toimitaan rehellisesti. Ei, tää ei oo mitään mämmiä, vaan tää on Himalaja-suolaa. Mulla tuu meikäläisen ravintokoutsi Ronni ja nyt pakotti mun vetämään suolaa niin kuin ennen treeniä sen aikana. Mä oon normaalisti aina vaan lisännyt suolan ruokaa ja se on riittänyt, mutta nyt sitä pitää kiskoa tässä treenin ympärillä. Mutta Himalaja-suola on hyvä, varsinkin jos on tuommoista kiteistä, niin se voi vaan heittää nielasta suoraan alas, niin menee ihan kuin pastillit konsana. Sä nimeet salit sun mukaan, ja sit sulla on saleilla vielä telkkarit, jossa pyörii sun omia treenivideoita, ja joku on vielä väittänyt joskus narsistiksi, mä en tiedä mistä ne keksii näitä väitteitä, kyllä täysin perättömiä juttuja. Oho, pistetään tuonne. Tervetuloa. Tere. Ensinnäkin iso kiitos, että pääsit tulemaan meikäläisen videolle vieraaksi. Ja sanotaanko pitkään aikaa ei ole mun videolla oikein kunnon lihaksia ollutkaan, niin mä mietin, että nyt oli korkea aika. Mä mietin, että millä tittelillä sua voisi ihan niin kuin valehtelematta tituleerata, niin aika vaatimattomasti mä väitän, että Suomen menestynein kilpakehonrakentaja
koskaan. Eli merittien puolesta. Merittien puolesta, ja tietysti on olemassa eri liittoja ja kisoja, ja toisia arvostetaan enemmän, toisia ei. Et sinänsä vaikea semmoista ihan absoluuttista niinku sanoa, mutta kyllä mä väitän, että silti kun ton titteli sanoo, niin ei ainakaan kovin monella pitäisi olla vastaan sanomista. Tykitetään tämmönen nopea guet-asetti tähän väliin. Ihan ensimmäisenä, mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. Ulkokuorta katsoen, niin näyttää, että treenit on mennyt perille, niin onko ollut ihan hyvää semmoista treenikautta nyt? Tai sanotaanko ehjää treenikautta? Polvi on vähän vaivas viime vuonna. Polveen lukuottamatta kaikki on kyllä ollut ja kunnossa. Minkä ikäinen sä oot? 37. 37 vuotta, ja sitten pituus ja paino ennen salia. 170 senttiä ja 56 kiloa. Mä luulen, että pituus on varmaan pysynyt about samana, mutta jos tuosta reilusta 50 kilosta lähetti liikenteeseen, niin missä paino vetelee tällä hetkellä? 113. Elikkä nopeasti kun ynnää, niin onko se tuplaantunut? 50. Joo. Aika tarkalle. Monia kiinnostaa, milloin sä oot aloittanut reenaamisen? Taisi olla 2001, kun täytin 18. Kyllä 20 vuotta. Okei, okay. Eli ei voi enää novisiksi sanoa miltään osin. Sä aloitit 2001, mutta milloin sä kilpailit ensimmäisen kerran? 2017, 4 vuotta. Eli siis 4 vuotta sitten, eli sä kypsytit aika todella pitkään ennen kuin lähit kilpailemaan. Lähinnä se oli semmonen homma, että mut painostettiin kisoihin. En ollut niinku suunnitellut, että nyt mennään. Niin okay. Sanottiin vaan, että käy yhdet kisat esiin, tässä sit ollaan. Eli sä oot podannut vaan omaks iloksi. Joo. Ilman edes sillä ajatusta kilpailemisesta. Joo. Vaikka sä 4 vuotta oot vasta kilpaillut, niin kisojen määrä sekä nopeasti nytten niinku sijoitukset. Amatöörinä tuli 7 kisaa ja ammattilaisena on nyt tullut 8. Ekat kisat oli toinen, sitten oli ykkönen, monta ykköstä siinä oli. Sitten tulee välis joku 2., 3., sitten tulee taas 2., 1. Sä et ole koskaan yhdessäkään kisassa jäänyt mitallisijojen ulkopuolelle? En ole koskaan. Okay. Enkä omassa sarjassa hävinnyt koskaan kenellekään. Kun puhutaan aina podaajista, niin tulee mieleen kyllä heti myös syöminen. Lasketsä kaloreita, ja jos lasket, niin kuinka paljon syöt offikaudella ja sitten diettikaudella tulleen karkeasti? Tältä solla on vähän pakko ruveta jo laskeskelemaan, pitää vähän kirjaa, että mitä syö. Niin offilla tulee se maks 5 tonnia, dietillä se tippuu johonkin vähän alle 3 tonnia. Sä noudatat varmaan aika tarkkaa ruokavalioa. Onko se ihan täsmälleen se, mitä paperilapussa lukee, vai sovellat sä jonkin verran makroja ja energiamäärien perusteella sitten? Mulla on perus ruokavalio, mitä pyrin noudattaa, mutta joskus joutuu vähän, jos on reissua tai jotain muuta, tai ei satu just olemaan sitä, niin joutuu vähän soveltaa. Okei, eli tarpeen vaatiessa soveltaa, mutta kotiolosuhteessa varmaan mennään aika askeettisesti. Ootko valmentunut itse ittees? Onko sulla ollut ura-aikana valmentajia, ja miten tällä hetkellä? Silloin kun itse aloittelin, niin ei oikein saanut hirveästi tietoa. Tietysti kirjastosta, kirjoista ja tollaista, ja sitten joutui itse etsimään ja sitten kokeilemaan kantapää kautta kaiken näköisiä diettejä ja tollaista. Niin valmentaja ei ole koskaan ollut just siitä syystä, että itse tehnyt kaiken alusta lähtien ja teen tällä hetkelläkin, mutta muille kyllä neuvon, jos aloittelee, niin pääsette huomattavasti helpommalla, kun omatte tietävän ihmisen, kuka auttaa. Ja varsinkin vaikka nykyään löytyy tosi paljon tietoa internetistä, mutta se on niin sekalainen. Eli sitten kun kaveri näyttää suurin piirtein tältä, niin mä uskon, että aika monta asiaa tehdään oikein, että 10:stä niin ainakin 9 varmaan tehdään oikein. Joten hankkikaa itsellenne oikeasti valmiita. Vaikka Mika ei ole sitä niin paljon uransa aikana tehnyt, mutta suosittelee kuitenkin varmasti. Entä sitten? Vähän hankalempi kysymys, ehkä kukaan ei tulevaisuuteen tiedä, mutta tulevaisuuden suunnitelmat, miten pitkään sä haluaisit kisat? 3-4 vuotta, niin luultavasti ollaan saavutettu se, mitä pystyy ja haluaa saavuttaa. Eli sä olit 3-7 nyt, niin kyllä niin kun todella paljon nähdään plus 40, jopa 45, jopa ihan prime timea, eli parantuu ja parantuu. Ultimaattinen tavoite kisauralla. Saa vähän heittää mielikuvitusta sekaan, mutta semmonen, mikä voisi olla kuitenkin realistinen. Vähän mielikuvitusta mukaan ja myös realistisuutta, niin kyllä se Mr. Olympia varmaan olisi se joka pojan haave, kuka nyt kilpailee. Niin. Se on just näin. Ja kyllä se on silleen, että jos haluaa korkealle päästä, niin tavoitteet pitää olla korkealla. Ja mieluiten tavoitteet on sillä mallilla, että ne jopa hävettää vähän sanoa ääneen. Silloin on oikealla tasolla. Okei, hei. Linjoilla on tosi paljon nuoria, innokkaita, podaajia tai podarialkuja. 3 tärkeää neuvoa, jonka antaisit. Sanotaanko, mitä sä oot oppinut vaikka kantapään kautta silloin, kun sä aloitit. Mitä sä tekisit eri tavalla ja mitä sä neuvot tehtävä? Tänä päivänä, kun on mahdollista hommata
tietävä, osaava valmentaja, niin ensimmäiseksi hommatkaa joku semmonen. Tai sit jos ei semmoista löydy lähistöltä, niin varmasti joku kaveri, kuka on enemmän perillä, varmaan löytyy semmonen jostain kaveripiiristä. Sitten uskokaa ja luottakaa itseenne ja olkaa kärsivällisiä, tää ottaa aikaa. Se on just näin. Nää on vähän huonot nää. Mennään irrota välillä. Nyt pitäis kohta. Pitäis hommata uudet. Yksi, kaksi, kolme. Ja mennä. Hallitusta. Kolme. Viisi. Nelva. Kuusi. Ja mennä. Anteeksi vaan, mutta mitä tälle säälle tapahtui just nyt? Tullessanne oli oikein lämmin kesäinen aurinkoinen päivä, mutta nyt se ei ole kyllä enää niin aurinkoinen. Ei se mitään. Ihan hyvät sataa vettä, niin kaikki nämä siitepölyt ja kaiken muun näköiset skeidat niin huuhtoutuu pois. Niin kaikista asioista aina kannattaa löytää se positiivinen puoli. Joten vesisade on mun mielestä tosi jees. Vau, wow, mikä Mercedes. Tuosta otetaan kuule palautusjuomaa. Ai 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 ai. Ah, ja varmasti on laktoositon, niin tänään nimittäin peitto heilu tai lepatta. Mikalle iso kiitos treenistä. Saatiin vedettyä kyllä ihan kunnolla päätyyn asti. Kiitos PTV-gym Kouvola taas äärimmäisen hyvistä treenipuitteista. Jos asut Kouvolasta tai lähistölleen, tuu ehdottomasti tsekkaamaan hyvin ainutlaatuinen siisti sali. Kalusto viimeisen päälle, tunnelma todella hyvä. Tossa on kyllä mun mielestä tasan tarkkaan kaikki, mitä niinku kunnon kuntosali vaati. Käy tsekkaamassa, et varmasti tule pettymään. Tää ei millään tavalla liity tähän kyseiseen videoon, mutta Arto sanoi, että se tarvii outron tälle videolle, koska muuten se loppuu töksähtää. Mä oon Turussa jossain hotellissa, ja mä en oo ihan varma, että minkä takia mä oon täällä. Mut kiva juttu, että katsoit videon. Jos tykkäsit, laita peukalo ylöspäin, kommentoi tuonne kommenttikenttään, vaikka en mä tiedä, ei sun tarvi kommentoida, jos tai no kommentoin mieluusti, koska se vaikuttaa muusta algoritmeihin jotenkin. Mitäs muuta? Jos oot vaan treeniohjelmi, käy tsekkaamassa ptvmasol.fi. Lisäravinteet osoitteesta ptvstore.fi. Moro! I'm